Moi Nojan. Moi. Kävellään nyt, okei? Okay? Joo. On täällä kylmää. Kato nyt kun ei käy tuolla. Joo, jotkut voi käydä sinne asti. Ai. Ai. Me ei saa mennä liian kaukana. Hmm? Me ei saa mennä liian kaukana. Joo, kyllä voidaan mennä. Häh? Kyllä voidaan mennä. Mutta auton kiekkukyydä vielä. Mm-hmm. Jos mä olisin tehnyt tosi kova tämmönen, niin mitä silloin tehtiin? Hmm? Niin jos mä olisin rikollista, mitä silloin tapahtuu? Hei, näkyy paljon pyöränkaa tuossa. Onko? Pyöräilemässä. Joo, voi. Pyöräilemäkin. Op. Mitä? Oh, täällä on vettä. Mennään takaisin. Oh my god. Mitä vauva? Siellä oli vettä. Kat. Mä pelästyin. Joo, minäkin. Siellä voi olla vettä, ei tarvii. Ehkä me voi... sinne, just. Tule sieltä, ehkä sinä kaadut sitten veteen. Se on se vesi niin kylmä. Se on tosi kylmä sitten. Silloin voi suutaa kova koko päivä. Mm-hmm. Pelästitkö sä tosi kovasti? Joo. Aitteeko sä tiput itekseen veteen? Joo. Aina koita